Erittäin hyvää päivää kaikille. Tänään on jännä päivä, tai ainakin merkityksellinen mulle, koska possu saa lisää kelmua eli PPF:ää ympärilleen. Mennään kattoo sitä. Tässä on pari pientä juttua ollut tässä, mitkä on häirinnyt mua jo pitkään. Ja nyt huomenna olisi aika korjaa ne ongelmakohdat. Ja ne ongelmakohdat on tuossa maalipinnassa. Ja ne liittyy aika paljon tämän auton designiin. Alaosat kaareutuu voimakkaasti. Ja se aiheuttaa sen, että kivet hakkaa kylkeä aika voimalla. Mä oon huomannut, että tämä on hyvin tyypillinen ongelma näissä. Varmaan monissa muissakin, mutta tässä on aika silleen niin kuin offsetti noissa vanteissa silleen, että ne tulee aika ulos. Ei roiskeläppiä. Ja sitten nuo alaosat kaareutuu. Niin siinä on valmis resepti silleen, että se tulee hakkaa ne kyljet pilalle. Ja se on asia, mikä korjataan. Valmistajathan ei laita roiskeläppiä sen takia, koska ne on jotain ihan niin karmeeta, mitä ne voi vaan kuvitella. Ja designerit ei ikinä suostu siihen, että siihen autoon piirrettäisiin roiskeläpät, ellei se ole ralliauto. Se on vaan tätä päivää se, vaikka se ei ole käytännöllistä. Toinen on sitten, että vanteet halutaan ainakin näissä autoissa ulos. Ja se aiheuttaa sen, että kivet renkaan ulkolaidasta niin hakkaa noita kylkiä aika voimalla. Ja lopputulos näkyy tässä. Eli täällä on aika voimakkaasti kivet hakannut tätä alaosaa. Kivet on myös hakannut täältä laidasta. Tässä on alkuperäinen suojamuovi, joka sekin itsessään on jo kärsinyt, mutta sitten toisena niin valmistajat ei laita noita koskaan tuonne reunaan asti noita suojamuoveja. Tästä muovista ei tarvitse välittää, sen saa kyllä fiksattua ihan vaan muovin mustausaineilla, koska se on ihan niin sanottua ämpärimuovia. Se on helppokäyttöinen kyllä. Takaosat, sama juttu. Täällä on tämmöinen alue, mikä on kärsinyt jo. Ja sitten tämä hiilikuituosa, niin se on sama juttu siinä, se kelkoutti on jo mattautunut. Onko tämä sitten kallista? No se on kallista. Koko auton PPF on luokkaa tuhansia euroja. Pelkän keulan tekeminen 2000 euroa. Ja alle 1000 euroa on nyt tulee olemaan todennäköisesti nämä korjaukset, mitä tähän tehdään. Eli lähtökohta on sinänsä hyvä, ei tarvitse kelmuttaa koko keulaa. Ero näkee, kun tämä keula on kokonaan kelmutettu, ero näkee hyvin, että täällä ei ole mitään ongelmaa täällä kelmutetussa alaosassa, ja nehän on ollut siinä jo vuosia. Peilit on tässä jo kelmutettu aiemmin, ja nyt me vielä kelmutetaan sit lisäksi nuo ajovalot, koska ne on vaihdettu takuuseen molemmat. Niitä ei ole sen takia kelmutettu. Ja sitten tuo hiilikuituinen etulippa, joka on tullut siihen myöhemmin, niin se saa myös kelmun pintaansa. Sitten pitäisi olla aika hyvä setup, joka kestää käyttöä. Mikä firma tähän sitten valittiin tekemään? Tämä on silleen niin kuin aika spesiaali homma ja mä en ainakaan itse lähde kelmua vetämään. Mä joskus sitä kokeillut ja siitä ei ole tullut mitään muuta kuin ihan jotain kauheata. Niin vaihtoehtoja pääkaupunkiseudulla oli oikeastaan kaksi, kun mä katsoin. Toinen olisi ollut Automatrixi ja toinen on tämä Restyling Pointti. Ne on profiloitunut molemmat vähän mun nähdäkseni silleen samalla lailla. Näitähän ei ihan perusautoihin yleensä tehdäkään Teslaa lukuun ottamatta, vaan yleensä harrasteautot, arvokkaammat autot, missä maalipinta halutaan pitää hyvänä, niin sellaisia näitä tehdään. Nämä kaksi yritystä tosiaan oli, mutta tämä Restyling Pointti mun mielestä profiloitu enemmän mun kokoiseksi yritykseksi. Ja siellä oli taustalla selkeästi semmoista harrastuneisuutta, mistä mä tykkään. Ja sitten toinen oli se, että niillä oli aika hyvin tuolla nettisivuilla ilmoitettu noi
erinäköiset hintaesimerkit, että mitä se maksaa. Koska se on aika, toi PPF on silleen monille aika silleen mörkö, että kuinka kallista se oikeasti on. Se on materiaalina kallista, mutta kyllä hyvään kannattaa sen verran panostaa. Toivotaan, että tämä yritys täyttää lupauksensa ja mä kerron tuossa videolla myöhemmin, että mikä se lopputulos oli ja minkälainen se yritys oli. Niin tiedätte sitten. Lähdetään sitten ajelemaan huomenna paikan päälle ja katsotaan mitä siellä on. 2 days later. No niin, nyt me tullaan tänne Restyling Pointille hakee autoa ja käydään vähän katsoa, että miltä sieltä näyttää. Auto pitäisi olla sisällä, niin minkä näköistä. No niin, siinähän on vastaanottotiski heti ja siellähän se autokin näyttää olevan. Katsotaan vähän näitä tiloja, mitä täällä on. Täällä on erittäin hienot tilat. Tässä on asiakkaiden odotustila. On vimosen päällä. Kävellään sitten autolle. Näyttää hyvältä. Siinähän itse omistajakin näyttää olevan. Otetaan muutama sana häneltä. Okei, eli meillä on tässä toimitusjohtaja itse haastattelussa ja jos sä esittelet itse ensiksi. Niin. Mun nimi on Sergei Haukka, Restyling Pointin omistaja ja henkilö, joka pani tämän kaiken liikkeelle aikoina. Mitä kaikkea te teette ja mistä lähtien te olette tehneet? Tämä koko homma alkoi vuonna 2011. Silloin tämä lähti palvelusta, jonka nimi oli lasien tummennus. Vuosien myötä tuli erilaisia muita palveluja mukaan ja nyt meillä on kokoonpano se, että me tehdään autojen maalipinnan suojakalvotuksia, vaihdetaan niiden väriä teipaamalla, joko värillisellä suojakalvolla tai perinteisellä ylitepäysteipillä ja näin detailing-hommia, eli kiillotetaan ja laitetaan keräämisiä pinnoitteita. Tehdään lasien tummennuksia, valojen tummennuksia, siis lyhykäisyydessään teippien kanssa. Joo. Ja autot on se kohderyhmä. Joo. Eli toisin sanoen me muutetaan auto sellaiseksi, niin kuin asiakas on aina halunnut, Joo. tai suojataan se, jotta asiakas saa mielenrauhaa ja turvallisuuden fiilistä. Eli kuten vaikka sunkin autossa on koko keula kalvotettu, niin näitä palveluja me tehdään. Alright. Mites moottoripyörät? Tuleeko niitä koskaan? Tulee tosi harvoin, mutta tulee. Käytännössä meillä ei ole mitään väliä, onko se lentokone, avaruussukkula vai auto, kunhan se on sileätä pintaa, eli teippi tarttuu siihen. Joo. Ei ole väliä käytännössä mikä ajoneuvo. Moottoripyöriä tulee, mutta ehkä 5 kappaletta vuodessa. Joo, se taitaa olla vähän harvinaisempaa. Just näin. Mikä on teidän kohderyhmä ja minkälaisia autoja te tyypillisesti käy? Me tehdään kaikkia autoja. Meille ei ole mitään spesifisoitu, että vain tämän hintaiset autot saa tulla sisään. Käytännössä pelti on samanlaista Nissan Almerassa tai Porsche Taycanissa niin sanotusti. Mutta yleensä meillä käy asiakkaita niin kun näitä yleisimpiä merkkejä. Kaikki VAG-konsernin autot, Teslat, Toyotat, siis käy ihan laidas laitaa. Ja viime viikolla oli joku 500 000 Lambo Urus, mutta sitten taas edeltävänä päivänä Nissan Almera. Eli vaihtelee. Mutta aika paljon tämän tyyppisiä hintaisia, kokoisia, näköisiä autoja, niin kuin tässä. Miksi Tesloja ylipäänsä muuten tulee? Mä oon ymmärtänyt, että niitä suojataan, mutta onko niissä jotain spesiaalia, kun ne ei kuitenkaan hintaluokaltaan, ehkä Model S ja X menee sinne yläpäähän, mutta 3 Y, niin niitä kuitenkin ilmeisesti tehdään aika paljon. Joo, ja meillä on luultavasti Pohjoismaiden suurin kokemus niissä. Me ollaan tehty, silloin kun meillä oli niitä 2500 Model 3, niin sen jälkeen mä lopetin laskemisen. Okay. Niissä on omat ominaisuudet maalipinnassa. Se voisi olla paksumpi, sitä voisi olla useammassa paikassa.
Teslassa, kuten jokaisessa automerkissä, vaikka sunkin autossa, on tyypillisiä kohtia, jotka ovat alttiina kulutukselle, vaikka ovien alareunat, renkaiden alueet ja muut helma-alueet, niin niitä tulee paljon sen takia, kun no hei, Tesla, se on nuori brändi. Niin, juu, kyllä. Se lienee yksi nuorimmista, eiks niin? Kyllä se ainakin tuossa koko luokassa. Niin, ja kun jokin asia, ihminen tai esine on nuori, se tarkoittaa, että siinä on paljon kehityskohteita, eiks niin? Juu. Näin Teslassakin on käynyt. Niillä on helvetinmoinen se softa, mutta maalipinta, sen kehityskaari, me ollaan nähty ensimmäinen Model 3, oliko se maaliskuu 20 vai 21 vai 19, mä en enää muista. Silloin kun niitä rupesi ekan kerran tulee ja nyt tähän päivään asti, nyt on vuosi 2025, niin me ollaan nähty, miten Tesla on parantanut niistä ensimmäisistä autoista. Lisännyt maalia X-paikkoihin, muuttanut aineseosta. Mutta sitten kokonaisuudessakin niin Tesla-asiakkaat, ne on tarkkoja. Ne haluaa suojata, ne haluaa investoida. Niille on tärkeää se, miltä se auto näyttää ja miltä se tuntuu ajaessa, kun ihminen kävelee autosta pois, mitä se tuntee ja näin poispäin. Miksi näitä autoja kannattaa suojata? Miksi tuota PPF kannattaa laittaa? Jos haluaa tuntea turvallisuuden tunnetta, rauhallisuutta ja varmuutta siitä, että jos sä ostat uuden auton tai vähän ajetun, että jos sä haluat kävellä sen luo ja tietää, että kaikki rasitus, kaikki kevennyskut, naarmut, vauriot, mitä tulee tien päällä, ettei sun auto olisi moksiskaan. Niin. Se suojakalvos on ainoa asia tällä hetkellä maapallolla niin kuin automaailmassa näistä suojaavista materiaaleista, joka on läpinäkyvä, huomaamaton, paksu, kestävä, laadukas. Se kestää 15-20 vuotta plus, vaikka taku onkin yleensä siinä 10-15 vuoden paikalla. Niin sen käyttöikä on pidempi. Se on pidempi Pohjoismaissa. Ja samasta syystä, vastakysymys, jos ostat uuden puhelimen, ostatko siihen kuoret ja näyttöön kalvon? Kyllä. Niin tavallaan sama, että miksi ei autoon tehdä samaa. No niinpä, just tää. Onko nämä värilliset kalvot, nehän on suht tuore juttu. Onko niitä vielä tehty paljon? Niitä on vähän veikeitä ja mä oon nähnyt niitä, mutta... Se on tosiaan uusi juttu ja se on ihan äärettömän makea niin kun asia. Mun menee iho jopa kananliha, koska alun perin oli ja on edelleen nämä yliteipausteipit. Niissä ei ole mitään huonoa, mutta on tullut paljon laadukkaampi tuote nimeltään, eli tästä läpinäkyvästä suojakalvosta on tosiaan ruvettu tekemään värillisiä ja siellä on ihan sama väriskaala, mitä on noissa yliteipausteipeissä. Miksi asiakkaat valitsee sen värillisen arvokkaamman PPF-kaulon? Koska siitä puuttuu, se näyttää like paint. Se näyttää käytännössä niin kuin maalilta. Se on sileitä, tasasta, siinä ei ole mitään appelsiinipintaa. Se on paksumpi, se on elastisempi, se vastaanottaa niitä kiviiskuja paljon. Eli se ei esimerkiksi lohkeille lähde pallasina pois, kuten vanhanaikainen tai niin kuin edellinen versio teippausalalle, eli sit perusteipistä. Ja tyylikkäämpi, kestävämpi. Ja ne on tosi nätin näköisiä, mä oon nähnyt niitä. Mä en ole nähnyt yhtään vielä, mutta niistä tulee todella nätin. Ja just se, että ne on todella aikan näköisiä. Ne on niin kuin näyttää maalipinnut. Teipistä saattaa vähän näkyä se, että se on teippi. Kyllä. Me ollaan tehty nyt joku about 10 autoa ja se on ihan niin kuin itselle, joka on ollut tavallaan näkemässä sitä alan kehityskaarta vuodesta 2011, niin se on sellainen wow-juttu mulle edelleen, koska no niin kuin vaikka vähän aikaa sitten tehtiin yksi vitossarjan M-sportti, M-performance muistaakseni, niin siinä valittiin sellainen satiinimatta vihreä väri. Ja sitten kun se auto oli valmis, niin asiakas
kaivoin niin netistä sen alkuperäisen värin ja kuvan ja se sanoi, että hei, tämähän on ihan identtinen kuin se tehtaan oma mattavihreä. Ja sitten mä katsoin, niinpä onkin, että perinteisen lyliteppostapeilla olisi kyllä saanut värillisesti saman fiiliksen, mutta se tasaisuus on aivan eri atmosfääriluokkaa kuin. Eli ne on molemmat on hyviä tuotteita, mutta se PPF on paljon laadukkaamman näköinen, se on kestävämpi ja se on paljon huikeampi ja se näyttää ihan lakatulta pinnalta, eli ei mitään appelsiini epätasaisuutta. Joo. No niin, jos käydään läpi sitten, mitä tälle autolle tehtiin, niin, tai mitä asiakas eli minä tilasin. Niin, sähän tulit siis meille tiettyjen asioiden kanssa, eli sulla oli peruskulmaa niin kuin joka muussakin autossa, tää sosas, eikö niin? Joo, siinä oli se pohjinkohta, oli siinä. Joo. Ja sit sulla oli täällä takaoven lohkossa sellainen pienempi pala. Joo, siinä oli se vakiopala ja se oli aika sameutunut ja se itse asiassa paistoi aika ikävästi sieltä just sen takia, kun se oli sameutunut, että se ei ollut kovin siisti. Eli se saatiin nyt tässä sit uusiksi. Niin, eli mitä me tehtiin, me suojattiin tää perinteinen oven alareuna, koska se kurkistaa alaspäin ja kiveniskut lentää just tänne. Näin. Laitettiin siihen läpinäkyvä suojateippi, jotta ei tule enää lisää. Ei enää pahemmaksi. Niin. Ja sitten saatiin osittain se tietynlainen harmaus pois. Kivenisku ei saa pois muuta kuin maalaamalla, mutta tämä näyttää nyt suhteellisen paljon paremmalta kuin alun perin. Sitten tänne taakse laitettiin sama, mutta modifioituna isompana versiona tämä lohko. Eli se menee tätä sormenrajaa pitkin nyt ja menee tänne loppuun asti ja alas asti, niin käytännössä koko tämä kulma, joka on alttiina kiviniskuille, niin siihen ei tule enää mitään vaurioita. Takapuskurin kulma sulla tehtiin kans, koska rengas on vajaa 10 sentin päässä. Siinä tulee erittäin mukava hiekkapullusefekti tähän takapuskurin kulmaan, niin laitettiin nyt tähän iso pala, sellainen L-muotoinen pala, joka suojaa sitä takapuskurin kulmaa. Joo. Samoin, että taas on lisäasennettu hiilikuitu takapuskurin aladiffu, niin Joo. se on siihen siellä alimpana, niin se on oikeastaan se kaikkein alteen siihen kiveiskuille, että just. se on ollut siinä vuoden ja se oli jo sameutunut aika rajusti, Niin. että se tapahtuu nopeasti. Nämä kohdathan on käytännössä joka autossa samat. Joo. Esimerkiksi vaikka jos äsken puhuttiin siitä Teslasta, niin Model 3:ssakin siinä on vastaavallinen pokkaus tässä kohtaa ja se kurkistaa alas. Vitossarjan BMW:ssä on sama homma, eli siellä on tosi paljon samanlaisia juttuja monilla automerkeillä, eli se ei tarkoita, että joku automerkki olisi huono tai hyvä. Se on ominaisuus. Kyllä. Ja just sitä varten on keksitty se suojakalvo, että voitaisiin nämä ominaisuudet muuttaa niin, että ei enää tulisi niitä vaurioita. Joo. Sitten tää etulippa ja etuajovalo. Niin nehän laitettiin samassa, eli tossahan ei ollut alun perin mitään suojaa. Tosta etuvalossa ei ollut sen takia toisessa, koska se on vaihdettu takuuseen ja Porschehan ei tietenkään uutta kalvoa siihen laita, vaikka ne vaihtaa ajovalon. Ja toi etulippa on taas asennettu jälkikäteen sen jälkeen, kun tää auton keula on vedetty PPF:llä, niin nyt sekin saatiin sitten suojattua. Ja nyt kun sulla tulee kiveniskuja tänne eteen edellä ajavista autoista, niin ne tulee tähän kalvoon. Joo. Ja tää hiilikuitun pala, niin käytännössä mitä tässä nyt käy, niin tää on sulla niin pitkään, kunnes sä päätät vaihtaa tai johonkin toiseen. Joo. Tai ajat betoniporsaaseen. Eli kalvo pitää huolen siitä, että se hiilikuitu ei mene, se ei siis rupea lohkeilemaan, mitä joskus näkee, kun tulee tarpeeksi kiviiskuja, niin tää kalvo on sikäli niin kuin nyt hyvä, että se pitää sen mintissä. No niin, eli täällä on Porsche Taycanenkin samaan aikaan paikalla ja tää on matta PPF:llä vedetty. Tässä on
tarkoitus ilmeisesti vielä vetää puskuriin kanssa uudestaan matta PPF, mutta tässä näkee hyvin sen eron, että miten se muuttaa sen värin. Eli tässä ei ole mitään muuta kuin matta PPF päällä. Tässä. Kiiltoasteen. Kyllä. Hienon näköinen auto. Mitäs me tehdään tässä seuraavaksi? Naarmutustestiä. Milloin sä oot viimeksi naarmuttanut auton konepeltiin? En koskaan. Se on asia, mitä mä pyrin välttämään tekemästä, että pesutkin vedetään tosi varovaisesti, ettei vaan naarmuteta. Mutta nyt ilmeisesti naarmutetaan. Siinä on siis aito konepelti. Joo. Tesla Model 3. Tätä on muutaman kerran maalattu, mutta idea pysyy samana. Siinä on mun ammattikoulun ajoilta puukko. Siis naarmutaanko me tätä ihan? Sä voit kirjoittaa siihen sun kanavan nimen. Ei, kovempaa. Ai että tekee pahaa. Niin katsojat näkee. No siinä on ainakin naarmua. Eli totahan sanotaan ilkiövallaksi, mutta tätähän ei saa muuta kuin paklaamalla ja Joo, ei. maalaamalla. Sitten jos me tehdään sama asia, tässä on 4 erilaista PPF, eli Paint Protection Film, maalisuojakalvo, matta, läpinäkyvä, tämmönen kameleontti ja sitten tällainen Damaskus-struktuurinen. Näitä kaikkia saa naarmuttaa. Tietysti jos mä laitan yhtä paljon voimaa niin kuin näin Joo. kunnolla, niin kuin tässä käytin, niin totta kai taantautuu jossain vaiheessa, mutta jos naarmut. Tätä ei itse asiassa niin helppo naarmuttaa tätä. Tää on joustava toi pinta. Se on niin kuin elastista. Joo. No siinä näkyy ero aika hyvin. Maalipinta olisi jo täysin pilalla ja pakko maalata. Mut nyt varmaan katsojat haluaa Nähdä, että kyllä. Noniin, sehän säilyi. Se vedit todella syvällä piikille, että ihan ne reunat, mutta nekään näköjään ei ole ihan pinnassa. Jos katsoo Nekin olisi vielä läheltä. pelastettavissa. Tässä olevat viirut, niitä ei ole. Totta kai me puhutaan nyt sellaisista vaurioista, mitä ei normi. Ei, toi olisi jo iso vaurio. Täytyy muokata erittäin pahasti, Joo. että entinen vaimo menee näin tekee autolla. Mut siis yleensä mitä kiviiskui tulee, Otetaan tonne vielä vähän pesunaarmuja. niin ja harvoinhan autoa pestää niin kuin metalliharjalla. Ei ehkä ihan tällaisella teräsharjalla. Pinta on ihan koskematon. Pinta on ihan koskematon. Ja tätä mä just tarkoitin, kun mä sanoin, että tämä on ainoa tuote tällä hetkellä niin kuin maapallolla, joka pitää maksimaalisen huolen sun autosta. Tämä alue, missä PPF oli suojaamassa, ei mitään. Täällä on meidän pesunaarmut, täällä on meidän ilkivalta. Voidaan niin kuin ottaa tällainen maksimaalinen real life demo. Tässä on siis pala sitä matskua, mihin me ollaan erikoistuttu. Tää Joo. on PPF. Mä nyt asennan sen teknisesti väärin, ilman nestettä. Mutta mä demoon sen, että
Kaikki on kalvos. Niin. Joo, siinä on konkreettinen esimerkki siitä, että kuinka ylivoimainen toi on materiaalina auton suojaamiseen. Ja kun se on sikäli vielä turvallinen, kun se laitetaan autoon, se ei vaurioita, ei asennushetkellä, ei sen aikana kun se on siinä niin kun suojaamassa niitä vuosia, eikä sen jälkeen kun otetaan pois, niin se ei vaurioita sitä maalipintaa. Eli se ei kiskasi irti mitään maalipintoja. Ainoa tornari armeijakielellä mitä on liikkunut viime aikoina, oli joku volyymissä lähtöteippi. Oli jossain isossa lehdessä juttu, asiakas kertoi. Näin ei koskaan tapahdu. Ainoa syy, kun näin voi tapahtua, on, jos maali on märkää. Täällä on meidän värimallit. Niitähän löytyy Siis ihan pilvin pimeän. pilven pimeän. Ja kun nämä on ihan niinku tasaisia, jos katsoo. Siis täällä on käytännössä niinku määrältään, kiiltoasteeltaan, ihan yhtä katoa valikoiva kuin näissä perinteisissä teipeissä. Juu. Taannoin tehtiin yksi Audi A6 tällä kuviolla. Joo. Aika nätti. Siitä tuli ihan hemmetin siisti. Jos katsoo niinku hitaasti valottaa sitä valojuovaa kameran linssiä, niin se on ihan yhtä kiiltävä kuin maalattu pinta. Joo. Se on vähän jopa tommonen kolmiulotteinen. Niin, eli Vaihtoehtoja on. Kaikella. No mitä tästä tuli maksamaan? No se hinta oli tarkalleen se 786 €, mikä oli hinta-arviokin. Ja tämähän ei ollut mitenkään sponsoroitu video, eli mä olin ihan semmonen tavallinen kylmäpoka tälle yritykselle. Voitaisiin katsoa tuossa vähän niitä hintaesimerkkejä ylipäänsä niiden nettisivulta, että mitä nämä työt maksaa, koska tämäkin korreloi ihan suoraan siihen. Eli tätä mä tarkoitin, että täällä oli hyvät hintaesimerkit. Jostain syystä PPF aika harvat yritykset sivuillaan niiden hintoja kertoo, eli kaikki on yleensä niin, että pyydät tarjoustyyppisesti ja tällöin jää vähän hähmäiseksi se, että missä hintaluokassa me liikutaan. Me keskitytään nyt tosiaan noihin kiveniskuteippeihin. Täällä on hyvä informaatio ylipäänsä näistä PPF:n kalvotuksista ja täällä on näitä yleisiä esimerkkejä, mitä sivuhelmat maksaa, konepellit, etupuskuri,peilit, bla bla bla. Eli autoon kuin autoon. Mutta sen lisäksi täällä on sitten mallikohtaisia hinnastoja yleisimmille malleille, jota ilmeisesti kysytään. Ja tämä on semmoinen poikkeava. Ja me keskitytään nyt tuohon Porsche-hinnastoon. Siellä on Taycan ja niiden tietenkin hinnat vähän eroa, koska autot on eri kokoisia. Ja materiaalihan tässä maksaa. 911 Porsche löytyy, mutta me katsotaan tässä nyt Panamera. Eli mullahan tuli tuo paketti 1, missä oli nämä sivuhelmat. Sen lisäksi siihen tuli vanhojen teippien poisto. Ja sitten siinä oli nämä takaosa ja ajovalot. Sitten vielä lisätyönä otettiin tuo hiilikuituinen etulippa ja siitä se hinta muodostui. Kokonaisuutenahan tästä tuli aika kattava video PPF:n eli Paint Protection Filmin ominaisuuksista, sen hinnoista ja värivaihtoehdoista. Ja suuri kiitos Sergei Haukalle tämän videon asiantuntemuksesta ja nähdystä vaivasta tähän. Minkälainen lopputulos tästä sitten syntyi? No, yritys täytti kyllä lupauksensa ja jopa ylitti ne. No kannattiko tämä sitten? No se on jokaisen oma mielipide, kannattaako se ja onko se sen hintansa arvosta. Mun mielestä se on. Ja nyt sitä on helppo pestä, se pysyy hyvänä ja voi ihan huoletta ajaa kelissäkö kelissä ja tielläkö tiellä. Seuraavaksi on sitten tulos ihan jotain taas muuta. Pysytään edelleen aihealueessa, mutta yksi semmoinen oma mielenkiinnon projekti on tulossa ja odotan sitä kyllä innolla. Nähdään siinä ja palataan sitten taas seuraavaan videoon. Jes, moro!